Morjesta kaikille, se on Koreli tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Adventure Quest 3D-videota. Niin kuin näette, ne aloitettiin aika jännästä paikasta. Ihan tarkoituksella tähän videon alkuun valitsin tämmöisen paikan. Johtuen siitä, että kun mä laitoin pelin päälle, niin mä olin täällä paikassa ja sitten mä menin syvemmälle tonne veteen ja tämmöstä. Kuitenkin, mä unohdin avata tän arkkuun, avataan nyt tää tässä kohtaa. Ihan hienot näkymät tässä näin, kun avaan näitä arkkuja. Ja sieltä tuli taas kerran niin kuin yleensä roskaa. Mutta kuitenkin, niin kuin videon otsikosta näkyy, niin video käsittelee tällä kertaa level 29 Cap Racea. Mä en kuvannut heti video, kun toi race tuli, vaan mä kehitin hahmoni ensiksi 29 leveliseksi. Ja on myös tullut tähän peliin siis level 29 tavaratkin jo. Enkä puhu vain kosmeettisista esineistä, vaan tarkoitan ihan semmoisista, mitkä on taas statseja. Koska kosmeettiset esineet yleensä eivät vaadin leveliä kauhean korkeaa ainakaan. Mut joo. Tässä videossa olisi tarkoitus näyttää, millä tavalla mä kehitin tämän mun hahmo level 29. Eli mä näytän kaikki paikat, missä mä tein daily questit. Ja tässä täytyy ole, siis mä oletan henkilöltä, ketä näitä tehtäviä tekee, niin sen, että ne on 27 levelisiä ainakin, koska mä itse olen 27 levelin, kun mä aloin tekemään niitä daily tehtäviä. Ja sitten totta kai täytyy olla vielä 27 varusteetkin. Eli me käydään nämä paikat järjestyksessä. Mä toivottavasti en unohda mitään. Mutta aloitetaan ihan ensimmäisenä tuolta Boss Challenge-paikasta. Mä painan nyt V-kirjainta, joka siis teleporttaa mut tonne Battleon kaupunkiin. Kuten varmaan moni tietää, joka on tätä peliä pelannut, tässä level-appaaminen ei ole kauhean vaikeaa, eikä hankalaa, ei edes ole sekavaa. Sun ei kauheasti tarvitse miettiä, mitä sä teet oikeastaan. Mä katsoin tuota wikistä läpi aika paljon kaikkia daily questeja, ennen kuin mä aloitin, tai okei, jossain vaiheessa katsoin, että millaisia daily questeja tässä on tässä pelissä. Ja siellä oli osa semmoisia, mitä jakso tehdä ja osaa, ja siellä oli meidän monta, mutta mä en itse henkilökohtaisesti jaksa niitä kaikkia paikkoja pistää muistiin eikä minkä notepadiin, joten mä en tehnyt niitä kaikkia, vaan mulla meni suurin piirtein, mä en uskalla kauheasti valehdella, mutta voisin sanoa, että joku pari viikkoa 27 levelistä 29. Elikkäs täällä paikassa otetaan tämä daily boss questi tästä näin. Ja palkinnoksi tulee 2860 EXP:tä. Se on aika pieni määrä loppujen lopuksi, mutta suosittelen silti tekemään sen. No, minkä takia? Syy on se, että tästä paikasta, missä mä nyt olen, niin tää on yksi parhaimmista paikoista levelapata hahmoa. Elikkä siis, jos te ette tykkää tehdä daily questeja, niin tulkaa post-challengeen ja farmatkaa täällä, koska täällä saa älyttömän hyvin EXP:tä. Ja niin kuin aina, jos teillä on jotain tämmösiä mitäs nyt olikaan? EXP-potioneja mulla taitaa olla ehkä. Niin esimerkiksi tässä, niin käyttäkää ihmeessä, niistä saa 50% enemmän EXP:tä, kun tappaa hirviöitä, ja se kestää 20 minuuttia. Mä en voi nyt valitettavasti näyttää teille, no ehkä, että paljon mä saan prosenttina EXP:tä, mutta jos mä tapaan tän nytten, niin no okei, se ei siinä mitään EXP-määrä näykään. Mut siis tästä sai EXP:tä 0,1%. Suurin piirtein. Ei, se ei ole ihan 0,1, koska esimerkiksi se ei aina vaihdu 0,2 esimerkiksi, eikä 0,3, vaan se on ehkä vähän vajaa 0,1 EXP:tä, jos sä oot level 27 tai 28, mutta se on tosi paljon siis verrattuna niin kuin moneen muuhun hirviöön, mitä sä tapaat tässä pelissä. Todella paljon siis. Jos mietitte sitä, se on suurin piirtein niin kuin 10 hirviön tappaminen on 1%, niin se itse asiassa on aika paljon, kun se on 1% suurin piirtein, kun tapatti 10 hirviä. Ja tähän tahtiin, niin ja se on 100% on niin kuin leveli. Niin se on aika nopeeta. Totta kai siis se on aika hidasta myös sillä lailla, jos miettii, että jos ei ole aikaa tehdä sitä. Mutta sen takia tämä video on niin kuin nyt olemassa, että te näette, että mitä daily questia kannattaa tehdä. Osaan daily questiin tarvitaan, ja voisi sanoa, että melkein vaaditaan, jos te käytätte potioneja, ja ette mokaile kauheasti niiden questien aikana, niin ne voi yksinkin tietysti tehdä, mutta niin tarvitaan kavereita aika useasti. Mutta hei, tää on ihan ensimmäinen paikka, josta kannattaa aloittaa. Seuraava paikka, mitä suosittelen, on, mä katson näin järjestyksessä, niin mä muistan sitten, Mount Ashfall Camp. Onks mulla täällä questi käynnissä? Varmaan on.
Onko se tämä? Ei. Okei, mulla on tää käynnissä tällä hetkellä. Mä en tarvi sitä kylläkään. Abandon, koska mä sain tehtyä tästä. Mut kuitenkin, menette tähän Tropiantiinkin, jos te siis pääsette tänne paikkaan jo. Mä oletan, että te pääsette tänne paikkaan, jos te olette 27 levelisiä. Niin, otatte tämän, 8500 EXPtä, tämä on todella paljon, ja seuraava 8500 EXPtä. Toisessa pitää tappaa ihan perus Akrilot, ja toisessa pitää tappaa Extreme Akrilot. Eli tähän, tää on se perus, ja tosta sisään, ja tää on se Extreme. Ja niinku tossa... No joo, mä en noista oikein tajua paljon mitään, mutta... Party Size 5 on ilmeisesti Private Dungeonissa, ja Publicissa on 20. Jostain kumman syystä, en tiedä mihin se perustuu. Mut kuitenkin tota... Tää voi soolota ihan hyvin, mä pystyisin itsekin sooloamaan tän, mutta se vie suht paljon aikaa, joten... Suosittelen, että etsitte kaverin siihen tai odotatte porukkaa tulemaan sinne. Totta kai joskus kannattaa aloittaa se tappaminen jo sen takia, että siinä itse odottamissa voi mennä sen kauan sen verran aikaa, kun saman verran aikaa kuin sen tappamisessa. Että joo, näin. Mutta sitten tämä Extreme Challenge, suosittelen tähän ehdottomasti odottamaan niin, tai kysymään kaveria tähän, koska tota, se on todella hankala sitten yksin vetää. Se ei olisi mitään pahaa muuten, se olisi ihan soolottua. Mutta siinä on ne minihirviöt, jotka saattaa tappaa sut sitten, ne minionit, niin ne tekee aika paljon damagea. Jos et sä käytä potionia, potionika ei välttämättä auta siinä. Tai kannattaa huolehtia siitä, että käytät semmoista klassia siinä kohtaa sitten, mikä pystyy healaamaan, jos yksin menette sinne. Koska potionit tosiaankin ei välttämättä auta aina. Ja sitten toi... Niin tota, joo. Sitten siellä on enemmän HP:tä siellä Extreme Agri. Allotilla, kai se kirjoitettiin, sanottiin akrilat, kuin mitä tuolla sillä normaalilla. Joo, eli tommonen paikka. Tuo on varmasti tuttu monille tuo äskönen. Sitten seuraava paikka on Underworld. Tää on monelle varmasti tuttu kanssa, tai ainakin pitäisi olla. Mä oon ainakin tän näyttänyt joskus. Eli tosta painatte Soul of the Warrior. 7800. Tää on näistä kaikista helpoin. Jos te ette mitään muuta näistä questeista tee, okei, totta kai boss challenge kannattaa ehdottomasti tehdä, mutta niin, mut jos ette muita tee, niin tehkää ainakin tämä, koska tää on todella, jos te olette todella kasuaali pelaaja tässä, tää questi kannattaa tehdä, ja tähän totta kai, tämän voisi olla helposti yksin, jos teillä vaan on tota, tarpeeksi se leveli ja hyvät varusteet, ja vaikka ei olisi, niin mahdollisesti potioneen potionheiden avulla pystyy. Ja mitä, tää on se paikka siis, missä se tehdään. Miksi mä menin tän edes? No okei, tää on niin helppo, että mä voin tän tässä nopeasti vetää. Koska tää voi tosiaankin souluna vetää suht nopeasti. Haluaisin zoomata vähän kauemmas tälleen. Hei, haloo. Oho, meni vähän liikaa. Mä zoomit on vähän kamalia perseestä oikeastaan. Sori, että kielenkäyttö, mutta... Valitettavasti näissä videoissa mä voin käyttää vähän rankeampaa kielenkäyttöä. Syystä. Tiedätte varmaan sen, kun pelin suosituskärjahan muuttui yhdessä vaiheessa. Ja senkin takia esimerkiksi tässä chat-filterissä, sä voit tähän pelissä saat tässä nykyään kiroilla ihan vapaasti, kunhan sä et niinkun esimerkiksi haukut toisia, mutta esimerkiksi fucking sanan käyttäminen on sallittu. Ja sen takia mä näissä videossa myös mahdollisesti voin kiroilla. AQ, B on eri asia sitten taas, että siinä on se ikärajasuositus. Pieni, mun käsittääkseni. Mitä AQ 3DS. Mutta niin kuin näkyy, niin tämähän meni aika helposti. Se riittää, että väistelee noita. Mä en ole käyttänyt yhtään potionia vielä. Mä oon tosiaan 29 levelinen ja mulla on osakamoista level 29 pelaajalle. Ja mä siis sitten rakennan hahmolleni damage buildin. Ottakaa huomioon, että mun defense on siis silloin huonompi. Tai armori. Kuin mitä tuolla... hahmolla, ketä rakentaa itsellensä semmosen hybrid buildin tai tämmösen defense buildin. Elikkä tää on se paikka tosiaankin, mä menen tonne muuten, ettei se uudestaan spawnaa ja iske mua. Eli tää on se paikka, missä, mikä tää kannattaa tehdä ainakin, tämä questi siis. Ja sitten on vielä, siitä Mysterious Islandissa on, Irelandissa oikeastaan. Mennään Lolosia paikkaan. Ja
Tänkin voin oikeastaan näyttää, että tän pystyy sooloamaan kans ihan hyvin. Niin sen takia mä voin näyttää tän. Extreme help, joku pyysi apua, mä huomasin sen kyllä. Mä katsoin nyt vasta. Eli täällä on tosiaankin tämä questi. Tentaclet Terror, siitä saa palkinnoksi 4360 EXP, se on siis aika paljon. Tässä on toinen vaihtoehto myös, jos haluat tehdä tämän. Shark Tank, saman verran EXP:tä. Mutta valitettavasti vain toisen voi tehdä. Eli molempia ei voi tosiaankaan tehdä siis. Otetta tämän, accept. Mä en ole tehnyt tätä toista ollenkaan, mä koen tämän helpommaksi jostain syystä. Niin kuin näkyy, tätä ei voi ottaa tällä hetkellä, koska vain toisen voi tehdä. Nyt kun mä oon tosi laiska, niin mä voisin tietysti, minkä takia mä en vaatit tällä. Noin. Pääsee paljon nopeammin alkuun. Mä yleensä aina muuten oikeesti juossu tänne, kun mä oon päivittäin tehnyt tätä. No, mutta mä halusin näyttää teille, että miten pääsee nopeammin alkuun, jos sitten, jos haluatte maksimoida. Totta noin. Sitten Lolosia Challenges, Rakens Retaliation ja sisään vaan. No, enpä jatka tuota enempää, tota mitä olin sanomassa. Mut joo, tässä täytyy vähän väistellä sitten, tai toinen vaihtoehto, että käytätte potioneja. Tää ei ole paha. Te voitte ignorata ton toisen hirviön kokonaan, jos te haluatte. Mä ignoreen sen nytten. Ottakaa huomioon, että silloin kun mä vedin tätä, niin mulla oli level 27 kamat. Mä en tää on ensimmäinen kerta, kun mä oon täällä level 29 kamoilla. Tai mulla on osittain level 29. Eli kannattaa ottaa se huomioon. Mutta toisaalta mun ei kauheasti tarvitsisi oikeasti väistää, koska mä en ota kauhean helposti lämää. Mä voisin melkein seistä tässä yhdessä paikassa ja tulittaa vaan tuota ja ignorata tuonne Deepwater Flushing kokonaan. Otinko mä oikeasti sen tehtävän? Mä ilmeisesti otin sen. No, voi mä sen mennä tekemään sitten kanssa, kun mä sen otinkin. Ja tämmöistä. Niin kuin näkyy, ei mulla mitään ongelmaa tässä on. Mä väistelin vähän alussa ja on melkein valmis. Nyt pois täältä. Se oli siinä. Sitten on vielä yksi paikka jäljellä. Eli tää on semmonen quest, mikä kannattaa tehdä. Tää tuntuu ehkä kauhean pitkältä prosessilta tehdä päivässä. Mulla suurin piirtein on mennyt tässä tunti. Tai vajaa, tehdä nämä kaikki. Se riippuu vähän tuurista totta kai. Tunnista puolentoista tuntia. Ei nyt yleensä 30 minuuttia on mennyt. Tuhon on noita, mä en tarvi. Ja sitten viimeinen paikka on Arkangroven, jonne valitettavasti mä en tiedä koodia, miten sinne voi teleportata. Mä en edes tiedä, onko sinne koodia, millä teleportataan sinne. Joten me joudutaan juoksemaan sinne. Matka on vähän pitkä ehkä. Ja muuten tuntuu oikeasti tosi hitaalta tällä Travelformillakin jopa mennä. Tuntuu, että tämä menisi ihan kävelynopeutta, mutta oikeastaan ei mene. Se tuntuu, katsokaa nyt, kun te laitatte kameraa lähemmäksi, niin se tuntuu, että se menisi paljon nopeammin. Laitatte kauemmaksi. Se tuntuu kauhean hitaalta, laitatte lähemmäs. Se tuntuu vähän nopeammalta, ainakin mulle. Musta itse asiassa tuntuu vähän, että tämä on laskettu tätä nopeutta, koska tämä tuntuu oikeasti tosi hitaalta. Mutta jos mennään tästä pois. Nyt kyllä sen nopeuden, itse asiassa mä en tiedä, että mahtaako tuossa oikeasti olla niin kuin eroa edes. Vai onko se vaan toi hahmon jalat, mitkä menee nopeampaa? Ei, kyllä se menee nopeampaa. Sitten mennään tänne Tower Councilliin. Tätä mä nyt en näytä, koska siellä ei välttämättä ole porukkaa. Tää on yleensä ollut se, missä on ollut vähän haasteellisempi. Tai sillä on haasteellisempi ollut, että tänne saisi porukkaa. Et kannattaa, se mitä mä tein täsen kohdalla, tai Akrilotin kohdalla, mä vaihdoin serveriä ja kävin katsomassa, onko niissä porukkaa. Jommassa kummassa yleensä oli. Eli painetaan Trials of Magesia ja sitten painetaan toi Rages of Mages. Lukiksin ihan oikeasti Rages of Mages. Joo, ja otetaan Make Trialsi, painetaan Accept, siitä saa 4360, sitten Essence Collection 4360 kanssa.
otatte ne molemmat, sitten sen jälkeen menette tappeleen tästä Challenge Mage ja Center of Lore, Enter Public Dungeon. Sitten kun olette tappaneet sen bossin siellä, te voitte suorittaa noin molemmat questit, ja te saatte sitä aika paljon EXP:tä, 9000 melkein. Ja kyllä se tulee 9000 suurin piirtein yhteiseksi tuukki. Joo, melkein. Se on aika paljon. Ja tämä on oikeasti, miettiin, niin tämä on suurin niin kuin Akrilotin verran yhden. Itse asiassa vähän enemmän. Ja tämä on periaatteessa helpompi kuin Akrilotti ja nopeampi suorittaa, jos vaan on porukka. Koska Akrilotti on mun mielestä tähän päivään asti niin kuin vaikein bossi, mun mielestäni se Extreme Akrilotti. Ja joo, tässä on oikeastaan ne, mitä mun piti näyttää. Ja nyt vähän näistä esineistä mä näytän tosiaankin. Mennään tonne. Mihin me oltiin menossa? Mysterious Islandi, Yokai Islandi. Mennään tänne. Ja täältä saa siis level 29 esineet. Mä näytän sen paikan. Mennään tänne metsään. Rohkeasti vain. Yokai Foresti. Sitten mennään nyt tästä suoraan. Mä näytän nämä bossipaikat teille. Mä en nyt vaan muista, missä suunnassa se oli se toinen. Itse asiassa olikohan se tuolla. Eikö se on tuolla? Joo, mä näytän nää ensiksi. Tai oikeastaan mä näytän tän ensiksi. Siinä on kappa. Ilkeitä kappoja. Elikkä täällä on tosiaankin Yokai Cliffs. Ja täältä pääsee yhteen challengeen, jossa tapellaan sitä lohikäärmettä vastaan tässä alueella, missä nyt olen. Tämä Ruin. En mä nyt sen kimppuun mene. Mut siis tässä näkyy nämä, mitä sieltä voi saada. Siltä voi saada nämä esineet kaikki. Totta kai yksi tulee kerralla vaan. Mä en usko, että saa enempää, koska mä oon saanut tähän mennessä vain yhden. Ja jos te haluatte, mutta mä sanon teille tän, että jos te haluatte rakentaa damage buildin, eli semmoisen, mikä antaa attackia mahdollisimman paljon, niin te ette halua näitä esineitä. Te haluatte, tai mahdollisesti voitte ottaa viitan jomman kumman näistä, mutta vai oliko se tämän tai tämän? Ei tämän tai tämän mun mielestäni. Niin. Te voitte päättää, otatteko nämä viitat vai otatteko ton, mikä tää nyt olikaan, tää tengun viita. Se on teidän päätettävä. Mä en oo itsekään päättänyt vielä, kumman mä haluan. Mut siis joo, jos te rakennatte damage buildin, älkää hommatko näitä esineitä. Ainoastaan minkä te haluatte näistä on Ryujin, Samurai Spear ja Shieldin, koska te ette saa asetta tuolta Tengun paikasta tällä hetkellä. Te haluatte siis tämän, koska tää antaa tällä hetkellä eniten damagea. Siinä näkyy 649. Se on siis tämä tässä. 649. Se syy, minkä takia, mä en tiedä onko se virhe vai ei, mutta se minkä takia tätä Ryujin Samurai Bladea. Mitä? Niin, tosiaankin. Niin kuin te näette, tässä näkyy statsit. 241. Onko se päivittänyt se jo vai? Ei olekaan ilmeisesti. Te näette tuo heisti, se on 204 tässä aseessa. Tuossa alhaalla näkyy 204 heisti. Niin tässä on 241. Se on se syy, minkä takia haluatte tämän aseen. Tämä on parempi. Joka on mielestäni vähän outoa, että ne on tehnyt tuosta toisesta aseesta paremman. Kun olisi voinut laittaa sillä lailla, että esimerkiksi että toisessa on heistiä enemmän. Ja sitten tuossa toisessa taas on jotain muuta enemmän, mutta heistiä vähemmän. En tiedä, miksi on tehty näin. Mutta tämän perään, tämä on pelin paras ase tällä hetkellä, attack wise ainakin. Joten kannattaa hommata. Ja nyt lähdetään pois täältä. Mä en tee sen enempää tätä paikkaa. Mä teen tengua. Mutta tuosta bossista, jos te tänne bossiin tuutte, niin sen verran voin sanoa siitä, jos te katsoo mitään muuta tutoriaalia. Sitten kun se tekee, se tulee sen suora viiva, hyökkäys, eli kun se tekee sellainen hyökkäyksen, että sinulla tulee sen suora viiva, siinä näkyy maassa sen punainen, niin teidän täytyy mennä siihen. Teidän täytyy ottaa se hyökkäys vastaan. No se mitä se hyökkäys tekee, niin se jäädyttää teidät. Kaikki. Sitten otatte todella vähän damagea siitä, mutta teidän on pakko mennä siihen, koska jos te ette mene siihen, niin seuraavaksi, jos te ette ole jäässä, te otatte tosi paljon damagea, ja todennäköisesti se on instakill aina. Ja sitten tämä on semmoinen, mitä täytyy oikeastaan tajuta tuossa bossissa. Mitään muuta niin ihmeellistä siinä ei ole.
Ja sitten semmoisen hyökkäys, se on semmoinen hyökkäys, mikä tulee tosi nopeasti. Se alkaa vasemmalta sivulta ja sitten se päättyy oikealle. Mä en tiedä, voiko se alkaa oikealta. Ensiksi se tekee nopeasti, sen tulee sen vasemmalta hyökkäys. Sen jälkeen se tekee heti nopeasti keskeltä hyökkäyksen. Eli teidän täytyy olla valmiina siirtymään jo vasemmalle tai oikealle tosi nopeasti, koska muuten te otatte vahinkoa siitä. Se on kuitenkin helppo oppia. Se ei ole tosiaankaan yhtä paha kuin aksilotti, mutta se tosiaankin kannattaa muistaa, että silloin kun se tekee sen hyökkäyksen, mistä tulee suora viiva maahan, niin otatte sen vastaan. Se jäädyttää teidät. Jos teillä käy huono tuuri, te dotkeette sen iskun, joka on epätodennäköistä, ellei teillä ole joku dotkebuildi, niin te voitte dotkea sen iskun vahingossa, joka tarkoittaa, että tulette varmaan seuraavasta iskusta kuolemaan, koska te ette jäädy. Se jäädyttää teidät ja se jää tavallaan suojaa teitä siltä seuraavalta tappavalta iskulta. Mutta tämä on se paikka tosiaankin, jos te haluatte craftata ne esineet, niin täällä on nämä, koska niitä ei ole pakko ottaa droppina, vaan ne voi myös craftata, niin kuin näkyy. Täältä näin. No tämmöisen. Mä nyt näitä käy läpi, te saatte itse katsoa omalla ajallani. Mutta täällä on Hupsis, koski vahingossa mikrofoni. Latausajat on kyllä vähän hitaita jostain syystä, en tiedä miksi. Mennäänpä sitten sinne seuraavaan paikkaan, minne mä päätän tämän videon itse asiassa, eli Tengu-paikkaan. Ja joku voisi luulla, no okei, mä en usko se, että moni luulee, että toi lohikäärme on ärsyttävä. Se vaan täytyy hoksata, että miten sitä vastaan tapella. Mutta tämä Tengu-paikka, mä en nyt yhtään tiedä, mihin suuntaan mun pitäisi mennä. No, mitä mennä tonne. Aijaa. Niin tää Tengu-possi on oikeasti ärsyttävä. Mä voin sanoa, että tää on todella ärsyttävä. Ja mä oon tehdä tämän tässä videolla vain tasan tarkkaan sen kerran. Dai Tengus Bamboo Foresti. Challenge. Tässä näkyy, mitä voi saada. Mä näytän nyt tässä, mitä mulla on. Mulla siis on shouldersit, wristbadgesit, Tengu sandalsit ja peltti ja heidi. Mä tarvisin vielä ropeen ja oliks vielä jotain muuta? Mä tarvin ropesit ja siivet oikeastaan. Siinä taisi olla kaikki. Eli mulla on YKK5 noista. Mä voin ehkä joutua vaihtamaan serveriin, jos ei tule porukkaa. 1, 2, 3, 4, 5. Mutta puuttuu siis kaksi. Vinksit ja ropesit. Mä haluaisin saada jomman kumman, niin mulla on ihan sama tavallaan kumman mä sain. Koska mä en tykkää... Mä haluaisin totta kai saada molemmat mahdollisimman nopeasti, koska mä en tykkää tehdä tätä challengea. Ja mä en usko, että kauhean monika tykkää tehdä tätä challengea. Tämä challenge on todella kamala, voin sanoa. Olen yrittänyt totutella sietämään tätä challengea, mutta mä en vaan pysty siihen. Tää on ärsyttävin bossi, mitä mä tiedän koko pelissä. Ihan kirjaimellisesti ärsyttävin. Tää vaatii vähän yhteistyötä ja tästä ei tule hyvät klassit. Potioneja kannattaa käyttää. Ja tää on oikeasti ensimmäinen bossi, jossa mä käytän potioneja. Mä en ole missään muussa käyttänyt ennen potioneja. Tää kuulostaa varmaan tosi pahalta, mutta ei se niin paha, jos te vaan oikeasti osaatte pelata tätä peliä. Ei tää niin monimutkainen peli ole. Mut siis se on tosi kamalaa. Ja healaaja täytyy olla, se tai kannattaa olla todellakin. Joku Guardiani on paras healing klassi tällä hetkellä koko pelissä. That's the fact. Ja se kannattaa olla täällä ainakin yksi kappale. Mä yleensä pidän huolen damakesta, koska mulla on damake buildi, niin mä en haluaisi käyttää mielelläni healeria. Mut hei, käydäs katsomassa. Täällä on yksi tyyppi odottamassa. Ja me ei kahdestaan tätä todellakaan tehdä. Voin kertoa sen teille. Mä voin teille esitellä paikkaa ja mä voin tappaa teille itseni tässä ja näyttää, että heti ensimmäisen tuli Pritke. Ja tässä täytyy ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Mä voin näyttää. Eikö se ole hieno? Toi tappu melkein, mutta toi tekee noin paljon damakea. Noita on täällä piilossa. Ne on semmosia pieniä lehtikasoja. Niitä kannattaa vältellä. Tossakin on varmaan semmonen. Mä oon delannut nytte. Mä en tiedä tahallani. Ja ne spavnailee uudestaan tohon välillä ja sit se on siinä. Ja yhden jutun mä näytän teille kanssa, jos ette ole tiennyt, tai ette varmaan tiedäkään, mihin voi myös kuolla. Mä aloitan täältä nyt. Tää on ihan hyvä paikka aloittaa. Mä kuolin ensimmäistä kertaa. Siis vain kerran on kuollut sinne. Okei, kaksi kertaa. Mä kuolin toisella kertaa jostain kumman syystä. Mä tein jonkun testin siinä, niin jos te ette käytä mitään speediä tai tämmöstä, niin mä tarkoitan nyt siis tämmöstä
juoksuspeediä tai travelformia, niin tähän voi kuolla kanssa aika hyvin. Okei, mä en joutunut sinne. Mä mokasin jo. Mä ajattelin, että siitä ei pääse tuota juosten ihan normaalisti. Mut mä hidastelin tässä silloin. Siinä oli joku semmonen juttu, että mä jäin tuohon seisomaan. Ja sitten toi... Mä joudun tuonne vankilaan ja mä olin sanonut, mitä ihmettä. No se mitä siitä tapahtuu, niin siitä tulee semmosia jotain nuolia tai tämmösiä, mitkä tappaa sut tonne. Joka on totta kai ikävä homma tavallaan, mutta ei se nyt oo maailman loppu, vaikka sä sinne kuolet. No voisin teille näyttää nyt, kun mä kuolen sinne. Mä menen veteen turvaan, niin ne voi tappaa mua mukamas. Tästä vedestä muuten ottaa vahinkoon kans, voin kertoa. Tadaa! Mutta tää ansa ei oo säärsyttävä, vaan se on noi ihme lehtikasat, mistä tulee noita rullia, jotka ampuu noita jotain biikkejä. Ne on ärsyttäviä. Täällä ei valitettavasti oo ketään nytte. Tää on tosi ärsyttävää nyt, kun ei täällä oikeesti oo ketään. Ai, tossa on toinen. Ja tää on, noi on se yksi syy, minkä takia täällä tarvitaan potioneja. Tänne tuli porukkaa, odotetaan niitä. Noita bosseja on turha niinku tapella yksin vastaan niitä. Tästä videosta tulee yllättävän pitkä, vaan tämä pelkästään bossin takia, koska tässä bossissa menee ihan hyvin voi mennä vaikka se 20 minuuttia. En ihmettele. Sen takia mä en jaksa päivittäin tehdä näitä kauhean montaa, koska tää on aika syö motivaatiota tää bossi. Ja koska mä en kosmeettisten tavaroiden perään, niin mulle kelpaa ihan tavalliset tenguvi noi siivet, jos mä valitsen ne. Koska ne antaa samat statsit, mitä ne muutkin. Ja toi Britke tosiaankin tarkoittaa sitä, että toi bossi on täällä Britke-paikassa. Ja tässä on silta, niin kuin näette. Täällä on kolme paikkaa, mihin tää bossi voi, tai missä tää bossi voi olla. Sitten kun me voitetaan tää ensimmäinen face, niin se siirtyy joko seuraavaan paikkaan tonne lake-paikkaan. Mä en tiedä, miksi sitä kutsutaan. Se on kai lake, tai joku, tai sitten se on hill, tai shrine. Jotkut kutsuu sitä, millä nimenä nyt kutsuu. Mä kutsun sitä toista. Top tai hill tai joku tämmönen ja... Mutta kaikista ärsyttävin on se, jos tää... Viimeinen pace on tuolla... Siellä leikillä, koska se lakepaikassa siellä... Koska se on todella pieni se saari tai se alue ja se on todella ärsyttävä, niin se on tosi kamala tapella tuota vastaan. Koska tuolla on... No te tuutte näkemään todennäköisesti tässä videon aikana, jos me nyt saadaan porukkaan kasaan. Mä en nyt oikein ymmärrä, missä kaikki on. Kellokin on ton verran, niin sitten luulisin, että amerikkalaiset ainakin pelaa tätä. Vai pitääkö mun vaihtaa serveriä? Meidän mahtuu vielä kaksi pelaajaa, me ei voida aloittaa ilman täyttä porukkaa. No, mä luulen, että mä katkaisen videon siksi aikaa ja... Jos ei tässä nyt ala pikkuhiljaa tulemaan porukkaa ja noin. Katsotaan sitten uudestaan. No niin, elikäs tää päästin aloittamaan piakkoin. Tää päästään aloittamaan. Näytän statsit vielä nopeasti. Ja mulla on näiden esineiden kanssa tämmöiset statsit, nämä uudet esineet. Näytän tässä vielä, että mitkä esineet mulla on päällä. Mä vaihdoin klassin tosiaankin Necromancerin, koska se on level 29 ase, niin se on parempi sillä. Mä en nyt näytä kauhean kauan näitä enää, koska mun täytyy mennä auttaa noita. Nyt lähdetään. Mä haluan näyttää teille tän tosiaankin, että sallaisin kuinka ärsyttävä tää oikeesti on. Meillä on hyvä, koska meillä on kaksi healeri täällä. Ja mä oon damaken tekijä. Ja oikeesti harva challenge tarvitsee, tai tämmönen bossi tarvitsee mitään healereita sun muita ihmeellisiä. Mutta tää on vaan ärsyttävä, niin sen takia mä koen, että tää tarvitsee. Tää tekee muutenkin aika paljon damagea. Ja tän iskuja tosiaankin kannattaa väistää. Mä tosiaankin toivon, että viimeinen paikka, missä me tapellaan tätä vastaan, ei ole lake. Eli jos se tämän jälkeen, kun me ollaan tää hoideltu, jos se menee tonne... toppiin, niin tosi kamala homma. Ai, en tunnattiin tää... Haloo, hei! Mun on pakko käyttää nyt sitä potioneja, vaan en käyttää niitä. Ei. Oi! Tää on tosi hankalaa, voin sanoa.
Tää tuntuu hankalalta. Damage dealeri on kuollut. Mikään täällä paikassa ei ole niin kamalaa muuta kuin kuoleminen. Koska sä joudut tänne juokseen tänne takas tänne kyseisen paikkaan. Sit sun täytyy opetella tää mappi ulkoa. Mut tosiaankin muistutan vielä, että tästä vedestä ottaa siis damage. Aika vähän, mutta no okei, okay, tuo loppupaljassa aika... No ei se kyllä paljon. Ei se loppu peskaan paljon kylläkään. Mut tonne takas juokseminen on kyllä tosi kamalaa, näin tykkää siitä yhtään. Huhhuh, en joutunut sinne. Apua, apua. Mitä käyttänytkö tätä helvettiä? Mut mä yleensä kuolen täällä aika paljon. Syystä en tiedä miksi. Mä oon vähän hidas väistelen näitä liikkeitä. Johtuen siitä, miten mä pelaan. Mun pitäisi käyttää hiirtä enemmän. Se helpottaisi aika paljon, mut kun mä käytän näppäimiä. Mä en silti koe, että Necro olisi mikään parhain damagen tekijä kuitenkaan. Et mä voisin kuvitella, että toi on parempi toi Pirate, mutta siitä syystä, että Piraattiase on 27, niin... Ja tää on 29, ai. Niin mä käytän mieluummin tätä sitten. Plus tää saa vähän healthia takas. Mulla meni äsken muuten healthit nollaan, enpä itse. No niin, se hidasti mut. Tää on tosi järjestetty, voin sanoa. Tää on todella, ja mä kuolen taas. Koska vaikka mä ehdin väistään tuota alueelta, niin siinä on sellainen viive aina, niin sen takia mä kuolin. Sen takia täytyy ajoissa väistää. No ainakin mä spavannasin hyvään paikkaan. Voi perhana, siinä oli tommonen. Ihan oikeesti pilkka. Mä en tosiaankin tykkää käyttää Necromanceria. Mä oon melkein 100-prosenttinen Piraten käyttäjä. Mä tykkään siitä enemmän. Musta tuntuu, että tällä tekee niin hemmetin huonosti damagea. Tällä ei oikeasti tee kauhean paljon. Piraatilla tekee varmasti enemmän. Voi olla, että mä vaihdan sen kyllä kohta piraattiin, mut... Okei, me saatiin ensimmäinen face vedettyä. Nyt täytyy mennä sitten kattoo, missä toi on. Kattomaan. No niin, se meni tänne. Se meni tänne. Joo, toi lähti tästä partista. Tää on just kamalinta, mitä voi tapahtua, kun joku lähtee. Mä kutsun sitä Islandiksi. No, molemmat noista on Islandeja, jos totta puhutaan. Thailandeja. Haloo, hei, mitä ihmettä? Mä menen tonne mäelle odottamaan. Hupsis, mä kävin vahingossakin agrosinnassa. Nyt tässä kävi näin sitten, kun toi yksi lähti. Me joudutaan odottaa. Meillä ei mitään järkeä jatkaa. Why do they leave? Mä en oikeesti ymmärrä noita aina. Toi on ihan totta, mitä mä menen sanoa, että täällä ei oikeesti siis oo täällä ei oikeesti oo niin paljon pelaajia, että sun kannattais lähteä täältä. Me joskus päästiin viimeisen stakeen. Meille tuli vähän riitaa. Tai kahden tyypin välille tuli riitaa ja sitten mä sanoin siihen jotain kai, sitten se yksi alkoi päätänsä mulle johtuen siitä, että se luuli, että mä puhuin sille, vaikka mä puhuin sille toiselle. No sit se yksi lähti ja loppujen lopuksi toinenkin lähti sitten täältä. Se oli ihan hiljaa, sit se lähti vaan sen jälkeen toinenkin. Se oli kestänyt tosi kauan kylläkin se challenge tai raidi, mutta mä jatkoisin siitä loppuun asti. Koska en mä todellakaan jo aloittaa niinku alusta, et... Niinku se on ihan totta, että ei täällä niin paljon populaa oo, että kannattaisi lähteä pois sitten uudestaan. Sä voit joutua jopa huonompaan porukkaan. Mun mielestä meillä oli ihan hyvä porukka kyllä, mutta se ei nyt jostain syystä ei vaan toiminut sillä lailla. Muistaakseni meillä oli ihan ok klassikkiä tällä. Mut joo, mun pitää varmaan vaihtaa tätä hahmoa, koska... Tai tätä klassia, kun mä en oikeesti tykkää tästä. Mä vaihdoin yhdessä vaiheessa takas tähän piraattiin, koska mä totesin vaan, että ei tää Necromanceri oikein oo mun juttu ainakaan tässä
tässä tota, challengessa. Mä vaihdoin sen takia Necromanceriin, koska yksi tyyppi sanoi mulle, että käytä mieluummin Necromanceriin. No mä käytin sitä sitten ja jossain vaiheessa mä lavelin takas pirattiin. Mä olin sillä, että fuck this. Mä kuuntelen muita ihmisiä tolla. Kun ei siellä ole mitään järkeä kuunnella, koska ei se tyyppi välttämättä oikeassa. Mä en koskaan tehnyt mitään damage-testiä muistaakseni kahden klassin välillä. Mä voisin ihan hyvin tehdäkin, jos mä haluaisin. Mut mä tarvisin silloin level 29 aseen tolle piraatille, koska se ei ole reilua käyttää level 27 asetta ja level 29 asetta toisella klassille. Ja toisella sitten pienempi lepusta asetta. Se pitäisi tehdä sillä lailla just, koska... Tai totta kai siis sen ihan niinku... Jos mä testaisin sillä lailla, että mä niin kun käyttäisin 27 levelistä asetta tällä piraatilla ja tekisin muutaman parikin, kolmekin testiä. Ja mä esimerkiksi mä tappaisin tota nopeammin tällä piraatilla kuin Necromancerilla, niin sehän automaattisesti tarkoittaa sitä, että piraatti olisi parempi. Tekisi, on parempi damagen tekijä. Sen takia se... Koska se on level 27 ase, niin sekin pelkästään paljastaa se. Ja toinen on 29. Koska toi aseen leveli vaikuttaa totta kai, ja sit siihen vaikuttaa sen aseen harvinaisuus. Sekin tekee statseihin ihmeet. Mä sanon hiila, mä en oo ihan varma onko se siellä, mutta... Mennään katsomaan. Yleensä se on siis siellä. Mihin hemmettiin mä oon menossa? Mä oon mennyt väärään suuntaan. Mä oon ihan hukas. Mut hei, tässä ei oo kahden kauan mennyt. Ja tää meni just hyvin, koska mä en joudu tonne... Mä en jouduttu tonne tota... Oho, oli väärässä. Ei se ookaan. Se ei tullut tänne. Siis, mä oon yllättynyt oikeesti, että se ei ollut tuolla hillillä. Meinaan... Mulla ei ole koskaan käynyt tälleen. Ei ihan oikeesti, mulla ei ikinä käynyt tota, mielestäni ainakaan tälleen, että se niin kuin olisi mennyt samaan paikkaan uudestaan. Koska se on yleensä ollut sillä lailla aina, että se on niin kuin käynyt kaikki paikat kerran läpi tämä bossi. Nyt se kävi, sitten tuli tänne takaisin. Mä oletin ihan oikeesti, että se on tuolla hillillä nyt. Okei, oli väärä se. Nyt tässä oppii taas jotain uutta, että se oikeesti voi palata samaan paikkaan. Okei, nyt mä otan piraatin. Mä en jaksa tätä. Mä en todellakaan katoa tuota piraattia. Mä haluan alfa-piraatia. Oliko mä oikeesti väärä? Kyllä, minä otan alfa-piraatia. Minä olen kuitenkin semmonen alfa. No, olen. Alusta asti pelannut, niin kyllä minä alfa olen. Tämmöiset statsit on nyt ja sitten tossa. Ihan ok. Niinku atakki on pienempi kyllä, mutta se ei tarkoita sitä, että mä tekisin vähemmän damagea. Ei me tiedetä sitä. Mä joskus muuten tuossa yhdessä raidissa niin painoin vahingossa leave party. Sitten mä olin sillä, että oh my god! Ja sit mä tulin takaisin tänne paikkaan. Mä onneksi pääsin tänne samaan raidiin, mistä mä lähdin vahingossa. Vähän en tykkää kauheasti tästä, että joo, sä painat tästä ja sitten katsot inspect. Kun voit vahingossa painaa leave partista. On tosi kamala tunne, jos oikeesti käy. Varsinkin tässä kohtaa, kun mä oon nyt viimeisessä feississä. Mä en usko, että tästä tulee mitään hyvää palkintoa mulle, tai droppia. Ainakin siitä tulee featereita, niin näitä mitä tarvitaan tuohon kraftaamiseen. Tätä saa päivässä aika paljon hakata sitten, että jos haluaa... Siis jos käy huono tuuri, meinaa esinettä suhteen. Tätä on jotenkin helpompi käyttää. Ai. Tuntuu, että tekee paremmin damageekin. Nytkin teki 300 tolla ja... Okei, se osuu muuhun. Mä luulen, että se ei osu. Olis pitänyt olla vähän kauempana siitä. Olisin voinut sanoa paremmin, että mihin kohtaan se iskee.
Haloo peli. Tää muuten ei aina rekisteröi näitä kaikkia painalluksia, mä oon huomannut sen. Se johtuu varmaan aika pitkälti jostain lagista tai tämmöisestä. Mä en tiedä, mahtaako tää lagisuus tässä pelissä johtua siitä, että tähän tulee enemmän pelaajia lagista, se mahtaa johtua, koska tää ei aina ollut näin laginen. Joskus aikanaan mulla toimii tää ihan hyvin sillä lailla, mutta nykyään mun täytyy hakata näitä näppäimiä, että ne toi, että se aktivoituu skill. Tulee mieleen joku hack and slash peli. Ei osunut muuhun, yllätyy. Okei. Päästiin tää. Tässä on tosi tärkeetä muuten sitten, voin sen verran sanoa, että tässä vaiheessa esimerkiksi, jos käy sillä lailla, että me tapetaan nämä kaikki stageit, ja me hävitään sille bossille, tämän jälkeen, kun me ollaan tapettu nää, niin me joudutaan aloittamaan alusta tää. Siis sillä lailla, että me joudutaan niinku tappamaan, tappaa nää uudestaan, koska tota, sen healthi resetoituu. Me joudutaan aloittamaan tää stage uudestaan, se on todella kamaa kokemus, en suosittele kenellekään. Sword one by one. Toi ei koskaan toimi, vaikka porukat sanoo, että teet tolleen. Mä otan yleensä vaan jonkun näistä. Oho. Mä en näe yhtään mitään, niin on pakko tehdä tällä. Mä vaan targettaa jotain näistä ja sit mä tapan sitä. Pääsen paljon yksinkertaisesti sillä. Yleensä mä kyllä katon välillä, että kenellä on vähitä healthia, niin sitten mä hyökkään siihen. Koska se on paljon parempi, että ottaa sen... Sitä, tai siis sitä vähemmän niitä on sitä parempi. Okei, niitä on enää yksi tai kaksi jäljellä näitä settejä. Shadow Super Tengu ja en ole varma. Mulla on nyt kaksi tapettuja. Ja toikin tuli viiveellä toi speedi. Tosta ei ole mitään hyötyä mulle, jos se isku olisi osunut mun. Tai ei olisi ollut mitään hyötyä. Mä oon vähän pelottaa, että tulee diskonnetti sen takia, koska toi... Joskus kun mä spämmen näppäimiä, niin tuli aikanaan diskonnetti. Mun ei tekisi mieli väistää noitte iskuja, mutta... Vedetään se toi. Oh, ei. Elä nyt. Tulla vähemmän. Tulla toi. Noniin, oliks se viimeinen? Eihän näitä enempää tuu. Vai tuleeks niitä oikeesti neljä? Tulee, niitä tulee neljä tässä viimeisessä. Sitä tää on aika kamala, voin sanoa. Tää on ärsyttävä, ihan oikeesti challenge. Voin sanoa, että tää on todella ärsyttävä. En oo mitään näin järjestettävää challengea tai raidia tai bossia, miksi tänne kutsutaan tässä? Dungeon, niin tää varmaan on dungeon. Niin. Miksi tää järjestettävämpää koskaan ollut? Se on toi. Nonni, älkää nyt koko ajan tehkö noita iskuja. Mä en näet potioneja muuten tarvistessa niin paljon, mutta siis se fakta vaan on juurikin se, että mä en jaksa juosta alusta. Kukaan ei oikeesti halua juosta tänne paikkaan uudestaan, kun sä et tiedä ikinä mihin sä spawnaat. Niin se on siinä just perseestä, niin sen takia mä en todellakaan halua kuolla. Mulla on muuten ihan sama, vaikka mä kuolisin, kun mä en halua tonne alkuun. Au! Oh-oh. En ehtinyt väistämään! Onneksi tota... No ei varmaan kuole. Kai jos saattaa. Tapella. Tota vasta. Hieno määryin kauempaisen paikkaan. Tai ainakin mun mielestä kauempana. Kyllä mä sen dropin saan, mutta mä haluaisin olla sen mukana tappamassa sitä. Se tuntuu kamalalta, kun kuolet ja sit sä et oo siellä laittamassa yhtään efforttia peliin. Vaikka onhan mä tässä mukana koko ajan ollut, mutta... Mua pelottaa se, että kaverit mokaa ja... Sit se on tavallaan oma vika osittain. Ja toi isku, mikä tuossa äsken tuli, toi mistä löynyt kivet maasta, niin... Se on semmonen, että... Siinä on pieni viive siinä iskussa. Eli...
Sitten kun se tekee sen, niin juoskaa pois siitä rinkulasta, mutta odottakaa ensiksi, että tulee toi kivianimaatio, koska muuten se voi osua suun, kun siinä on sellainen pieni viive. Tuli ihan huono droppi. Onneksi tuli kaksi edes noita, mutta muuten oli ihan huono, koska mä en saanut tota, mitä mä halusin. Ja sen takia mä en ota sitä. Mutta tota joo, hei, tää on tämmönen bossi. Oli varmasti mielenkiintoinen bossi, tai dungeoni, vähän erilaisempi. Ja todella ärsyttävää, mutta kyllä se sit siitä, kun sitä sen oppii, niin, ja saa hyvän porukan ja guardianeja tietysti, niin tai riippuen millaisella groupilla siellä menee ja millaista klassia itse haluaa käyttää, onko se damagen tekijä vai onko se healeri sitten, mutta healeri ja damagen tekijä kannattaa olla aina tietysti. Piraatti on hyvä damageen ja guardian on tietysti, valitettavasti se on sellainen, voiko sanoa pay to win klassi, mutta se on hyödyllinen ja paras. Mutta hei, kiitos kun katsoitte tämän videon. Tämä oli tänne vähän pitkäkö, mutta mun mielestä tosi hyvä, informatiivinen. Ja ei muuta kuin päätän videon tähän ja nähdään jollain seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoitte loppuun asti, jos katsoitte. Se on moro!